Tervetuloa pitkästä aikaa tänne meidän pajalle. Eli täällä ei nyt oikein tapahtunut hirveästi mitään ihmeellistä. On ollut kaikkia muita kiireitä ja muiden kuvausprojekteja ja muuta. Joten ilmoittaudun tuohon Slutty Masters Drifting-sarjaan. Joten pakko alkaa tekemään jotain. Escortissa pitäisi vähän sinne ruosteita ottaa pois ja saada väri päälle. Ja sitten tilasin uuden alusta, varmaan tulee loppuviikosta. Ja totta kai, että saa Escortti tuonne nosturille. Niin, käytiin vähän ulkoiluttamassa muita autoja, mitkä oli tuossa eessä. Täällä vähän M3-musta kävin pikkusen ottaa herkistelemässä tuossa vähän jarruja ja vähän Nissania. Joten vielä vähän auki, että mennäänkö sinne tuossa XR4-osalla Sierralla, millä mä olin viime vuonna ja toista vuonna Drittingiä. Katsotaan kumpi tulee valmiimmaksi nopeammin ja pakko sitten tässä vähän treeniä alulle. Toivottavasti nähdään radalla pian. Moi!